Hyvä, tässä on hyvä. Hyvä lukuharjoitus, kyllä. On Rasmus. Kyllä, on Rasmus. Ja siinä on Robin. Robin. Olette kyllä aika, eikö se lukee Toni? Toni. Olette kyllä aika tehokkaita, että haluaisitte, kun se lähtee pukin mukaan sinne korvatunturille, niin lähtee tänne vähän tonttujen avuksi. Tässä lukee Robin. Tässä on ne tissut. No siinä on se tissu, kenelleköhän se kuuluu? Toni. Toni. No niin. Otetaan sitä. Se on tainnut Toni olla niin kiltisti, että tulee noin isoja paketteja. No Rasmus, kyllä. Mitähän sielläkin lukee Rasmus. Tää on Robinin. No kyllä, se on Robin. Ottaako Robin sen sinne omaan lahjaksi? Rasmus. No ota, kun katsotaan, eikä näitä edellinen. Täällä lukee hei. Heidi. Mamma. Oho, kiitos. Tää on Rasmus. On, Rasmus. Kyllä te olette erittäin tehokkaita. Kyllä pukki voisi ottaa teille sen korvatunturin. Rasmus. Rasmus. Sitten tulee vielä yksi. Hei. Heidi. Oh, kiitos. Sitten tulee Toni mun mielestä. Rasmus. Rasmus. Siellä lukee Heidi. Heidi. Ja se on Heidikin ollut kiltisti. Ei saa Rasse heitellä. Täällä lukee joulupukki. Mut mitäs muuta täällä lukee? Onko se joulupukille laulu? Se on joulupukki. Se on joulupukille. Laitetaan siinä. Rasmus. Rasmus. Rasmus, ei saa. Niin, ja hieno joulupukki se on. Katsotaan mitä siellä lukee. Rasmus. Oi, kun vaan paketit suuri. Tässä on Robin. Siinä lukee Robin. Tässä lukee Toni. Jaksatko kantaa? Oni. Rasmus. Rasmus, kyllä. Rasmus. Otetaan sieltä ne pienimmät ekana päältä pois. Sitten sitä voi ottaa. Robin. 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 Robin, kyllä. Hyvinhän te osaatte lukea. Rasmus. Siinä lukee Toni. Rasmus. Joo, niin lukee Rasmus. Ja siinäkin lukee Rasmus. Mitä tää on Poppe iso? Kato, tää on Poppe iso. Miten sä tiedät? Missä se nimi on? Se lukee siellä päällä, lukee siellä Rasmus. Katsotaan mitä siellä on.